Moikkelis koikkelis taas te kaikki Himmyn YouTuben seuraajat. Tällä kertaa meillä on nyt sitten kyseessä MSI:n tuotteita ja katsotaan heti tähän alkuun mitä laitteita meillä on kyseessä. Meiltä löytyy tällainen MSI:n Trident valmiskonepaketti. Sitten on MSI:n Nightblade MI3 valmiskonepaketti sekä MSI:n Nightblade 3 konepakettia. Nyt sitten tässä hieman unboxaamme nämä, katsomme millaisia laitteita näistä laatikoista löytyy sisältä ja sitten hieman tutkimme speksejä tarkemmin ja vertaillaan niitä hieman keskenään, mutta nyt alkuun aloitamme tästä Tridentistä ja sitten itse hommiin. Ensi alkuun paketista löytyy SteelSeriesen Stratus XL peliohjain, mikä tulee näemme tämän paketin mukana. Ja sitten itse kone. Sellaiset paketit löytyvät ja kuten huomaatte, niin kyseessä on melko pienikokoinen kone. Ja ensi alkuun löydämme seuraavaa. Sieltä löytyy ohjekirjaset, EU-virtajohto, ulkoinen virtaadapteri, HDMI to HDMI johto, pystyständi, pystytaso, pystyjalka. Ja täältä sitten löydämme itse koneen, joka on melko hyvin siellä pakattu kiinni. Se löytyy tällaista MSI-pussista. Sieltä se pötkähti esille. Sellainen vekotin sieltä sitten löytyy ja kuten tästä nyt edelleen näette, niin kyseessä on todella pienikokoinen keskusyksikkö ja tämähän on siis täysi pelivalmis pelikone. Kuten tuossa mainitsinkin, mukana tuli tämä pystyständi, johon tämän saa sitten tarvittaessa laitettua pystyyn. Sitten kun tässä ensi alkuun tutkimme hieman tätä ulkonäköä, niin otetaan tämä keula tästä ensin, mikä tässä nyt on näkyvillä. Täältä löytyy kovalevyn lataus, vilkkumisledi, kuulokeliitäntä, mikrofoniliitäntä. Sitten löytyy Type-C USB-portti, 2 kappaletta USB-portteja sekä sitten HDMI VR varten suoraan tästä, eli Virtual Reality. Eli siis saa virtuaalilasitkin sitten tästä keulasta saman tien mukavasti päälle. Sivussa hieman tuota virtavaloa sitten se täällä tämmönen hauska kulmassa oleva kolmesuuntainen ledivalo, virtavalo. Päällipuolella meillä on tässä sitten sormenjälkieni lisäksi tuuletusritilä, mistä näkyy sitten suoraan näytönohjaimen tuuletin. Siellä on tuommoinen harjattu alumiiniluukki sekä MSI:n logo. Sieltä löytyy, onko tämä sitten kylki tai katto, mutta siellä on kuitenkin virtanappi sekä tuuletusritilää ja pohjapuolella kanssa tuuletusritilää. Peräpuolelta eli takapuolelta, takaosasta löydämme täältä ihan mukavan määrän liitäntöjä. Täältäkin löytyy, itespäin tämä minun kädessä nyt on näin, otetaan näin päin. Siellä on line in, line out, mikrofoni sisään, verkko, USB, 5 kappaletta USB-portteja, HDMI, virtajohdon paikka, VR-linkki sekä sitten näytönohjaimen liittimet, jotka ovat DP, HDMI ja DVI. Sitten kurkataan hieman tämän kyseisen laitteen speksejä, lunttaan ne täältä paketista. Eli kyseessä on siis tosiaan nyt sitten, kun kerrotaan tämä tarkka malli tästä ensin, eli kyseessä on tosiaan Trident 3, Trident, sanotaan suomalaista aina Trident 3 mallia VR7 RC-026 EU. Ja tästä löytyy sitten niinkin paljon kuin Intelin i5, Core i5 prosessori, 7400 prosessori, mukavat 3 GHz, 1 teran HDD-kovalevy, 128 GB SSD, 8 GB keskusmuistia sekä 1060 GTX näytön ohjain. Optista asemaa ei ole, mukana myös VLAN ja Bluetooth. Käyttöjärjestelmä Windows 10 Home. Eli sellainen
sellainen kone tässä on nyt sitten kyseessä, tämä Trident. Ja tosiaan onhan tämä kuitenkin löytyy tonni 60 näytönohjaajana ja kyseessä on melko pieni laite, joten tämä saa helposti, jos sitä HTPC:tä miettii tai pelikonetta olohuoneeseen, niin tämähän ulkoasu on hieman tämmönen konsolimainen, eli sopii hyvin sinne tämän hetken konsolien rinnalle ja mahtuu näppärästi sinne TV-tasolle myös oleskelemaan. Mutta pistetään tämä nyt sitten syrjään ja siirrytään seuraavaan. Tuosta otetaan nyt sitten mallia ei nyt ole Trident, vaan nyt on Nightblade MI3. Ja puukottakaamme se auki. Sitten löytyy tällainen pieni laatikko, mistä tutkaillaan ennen tätä pääasiaa nyt sitten tämä laatikko, mikä täältä löytyy. Tämän voi nyt sitten pistää syrjään. Sieltä löydämme seuraavanlaisia tavaroita, kuten virtajohdon, HDMI, pikkukaapeli, pieni kasa ruuveja, pussillinen ruuveja sekä sitten ohjekirjat. Ja ajuri CD:n ja tarran ja pehmustetyynyt ja toisen CD-levyn ja tämmöinen perus ohjekirjaisuus, mikäli paketti onkaan. Sitten. No niin, ja kaiken tämän teipin purkamisen jälkeen täältä löytyi tällainen kone. Ja tälläkin kertaa kyseessä on suhteellisen pienikokoinen laite. Ja tässä kun sitä nyt pyörittelemme ja katselemme, niin voidaan tässä nyt sitten taas alkaa kiinnittää huomiota tähän ulkonäköön. Ja tästä keulasta, kun tätä nyt katselemme, niin tämähän on selvästi enemmän tarkoitettu pystykoneeksi tämä malli. Keulasta löytyy tyylitelty etupaneeli, jossa on MSI:n logo. Sitten on virtavalot tässä sivuilla ja tästä löytyy optinen asema. Siellä on, mahtaako olla jopa itse kaiuttimet, en osaa sanoa. Ei siellä, miten ne on koristeet. Alimmaisena sitten HDMI. HDMI-portti sitten myös tässäkin laitteessa noille VR-vekottimille. Muuten ulkoasu. Täällä on tämä sivupaneeli, mikä on tietyllä tavalla tehty hieman koristeltu. Siellä lukee MSI ja toinen puoli on sitten samanmoinen, mutta jäähdytysritilällä ja siinä näemmekin sieltä paistaa näytön ohjain läpi. Ja tästä vasemmasta kyljestä löydämme sitten myös etuosan liittimet. Virtanappi ei ole liitin, mutta virtanappi. Type-C, USB, kuuloke sekä mikrofoniliitäntä. Takapuoli tässä koneessa on. Sieltä löytyy taas kunnon liuta liittimiä. Kuten tästä nyt voidaan sitten luetella: line in, line out, mikrofoni, CS out, RS out ja SPDIF out. No se varmaan löytyy ohjekirjoista sitten nämä tarkemmat selitykset näille nimityksille, kun nämä CS out ja RS out oletettavasti sanoisin, että surround-kaiuttimille tarkoitetut nimikkeet. Sitten löytyy 6 kappaletta USB-portteja, verkkopiuhalle oma paikka, sitten löytyy DisplayPort ja HDMI-paikat emolevyltä. Sitten on vanha kunnon PS2-liitin näppäimistölle tai hiirelle. Sitten täällä on sisään rakennettu virtalähde, mukavan mini pikku virtalähde. Näytön ohjelmasta löytyy DisplayPort, HDMI ja DVI. Tämä kyseinen laite sitten tottelee tosiaan nimeä Nightblade MI3, mallia 7RB-006EU. Sisältä löytyy Intel Core i5 7400 3 GHz eli sama kuin tuossa Tridentissä. 1 terainen HDD, ei SSDtä, 8 gigaa keskusmuistia. Näytön ohjaimena puksuttaa GTX 1050 Ti. Tosiaan sitten löytyy tuo optinen asema, DVD-asema ja samat VLANit, Bluetoothit ja Windows Home 10. Windows 10 Home.
No niin, ja sitten siirtykäämme seuraavan järeimmän koneen pariin. Täältä ensitöiksemme löydämme DS502. Kuulokkeet tulevat siinä ensimmäiseksi mukana. Siitä siirtykäämme sitten jatkamaan, mitä täältä löytyy, kun tulemme tapelleet tiemme tänne luokse. Sieltä löytyy EU-virtajohto, 2,5 tuuman HDD-slaidi, kelkka, kiskot, tuttu puttu, HDMI, pikku HDMI, HDMI-piuha, pienipussillinen ruuveja, pienipussillinen erilaisia ruuveja, 2 kappaletta antenneja, pussi, mikä sisältää ohjeet, takuulaput sekä tarrat ja CD-romit sun muut sekä jonkinnäköinen pussukka. Tutkitaan nyt tarkemmin, mikä tämä pussukka on, koska se poikkeaa näistä muista koneista. Nightblade handle cover, eli siis kahvan suoja. Kahvasta lisää myöhemmin. Täällä löytyy vielä jotain, sieltä löytyy 1 kappaletta SATA-kaapeleita. Pistetäänpäs tämä oheistarvikemeri tästä nyt sitten syrjään. Näin, ja käydään itse koneen kimppuun. Sellainen kone sieltä nyt sitten putkahti esille, ja tehdään samalla tavalla nyt kuin nämä aikaisemmatkin, eli keskitytään ensin tähän keulaan. Siitä meiltä löytyy MSI:n logo ja muotoiltu keula, pieni lippa täällä alhaalla, mikä toimii myös kantokahvana. Tästä löytyy nämä virtaledit tästä sivuilta, ja siellä on ritilää tältä alhaalta, mistä sitten imetään täysillä ilmaa. Sieltä löytyy virtanappula, edessä on Type-C USB-liitäntä, 2 kappaletta USB-porttia, mikrofoni, kuulokkeet ja sitten muista tuttu VR HDMI-liitäntä sekä kovalevyn latausvalo. Tästä löytyy myös optinen asema täältä sivusta. Sivusta voimme kurkata, tämä on suhteellisen pelkistetty, tuuletusaukko löytyy siitä sivusta. Katon puolelta näemme virtalähteen, toiselta puolelta löytyy MSI:n Dragon, mikä siinä pöhisee, ja täältä näemme sitten enemmän tänne koneen sisälle tästä sivusta. Täältä voimme kurkkaa tänne taakse. Virtapiuha ylös, VR-linkki HDMI, sitten on täällä, mitäs täältä löytyy yhteensä? 5 kappaletta USB:tä, 1 Type-C, PS2 hiirelle tai näppikselle, DisplayPort, HDMI, verkkojohto. Sitten on nämä VLANin antennipaikat täällä, Clear CMOS-nappi löytyy myös. Ja sitten on nämä ääniliitännät, mallia, Stiff-outti, RS-outti, CS-outti, mikrofoni line-outti, line-in kautta SS-out, eli samat kuin tuossa aikaisemmassa Nightbladeissa. Pohjalta löydämme näytönohjaimen, joka tarjoilee tällä kertaa hieman enemmän liitäntöjä. Täältä löytyy DisplayPort, HDMI, DisplayPort ja DVI. Kyseessähän oli tosiaan Nightblade 3, mikä on mallia VR7RD-005EU. Tästä löytyy sitten rautapuolelta seuraavaa, eli prosessorina toimii Intelin i7 7700 prosessori, 3,6 GHz, 1 teraa HDD, 128 gigainen M2 SSD, 16 gigaa keskusmuistia, 1070 GTX näytön ohjain. Tämä on ODD ja ODD, niin siis optinen asema, VLAN, Bluetooth, Microsoft Windows 10 Home. Tässähän on tämä kahva, niin tämä pehmustekin sitten kuuluu, joten tämä on helppo nostaa punttia sitten pelisessioiden välissä tai ottaa se laneille mukaan. Toisessa koneesta löytyy kantokahveli, tälläkin voi nostaa sitten omaa kuntoa siinä pelisessiojen välissä, jos nyt viittii repiä koneen irti, joten sekin on helposti vietävissä laneille mukaan. Tästä ei nyt löydy tästä Tridentistä kantokahvaa, mutta tämä nyt on pieni muutenkin. Pistäänpä se nyt sitten vielä salamyhkäisesti käyntiin, ja siinä kun ne nyt pöhisee, niin täältä kaikista löytyy sitten RGB-valo tästä keulasta, ja niissä on otettu kivasti huomioon tätä ulkoasua. Ja jos nyt siinä sitten hieman tutkailemme, vertailemme näitä vielä, niin tästä tehokkaimmasta täällä tosiaan nämä loistavat täällä sivuilla, ja sitten löytyy vielä
oma ritilä, tai siis valaisuelementti täältä ritilästä, sieltä paistaa sitten myös valoa. Täältä näemme sivusta sitten näytönohjaimen valot ja keulapuolella on nämä 2 raitaa tässä ja tästä sitten yhdestä löytyy tämä väriä vaihtava kulmakikkare, mikä on hauskan näköinen yksityiskohta. Tosiaan kaikkia 3 konetta yhdistää erittäin pieni koko, helposti mukaan otettavia kaikki 3 konetta. Parista löytyy oikein kantokahvat. Mitäs vielä? Jäähdytys on otettu myös huomioon näissä, koska on pieni kotelo, niin pitää tehdä jonkinlaisia kompromisseja. Se on otettu myös oikein hyvin huomioon. Ja lisäksi laitteessa on otettu myös huomioon tämä päivitettävyys, eli esimerkiksi näytönohjaimen saa suhteellisen kivasti vaihdettua sieltä joka ikisestä koneesta, niin ei tarvitse sitten miettiä, että mitä sitten kun alkaa peli pätkimään, niin voi vaihtaa sinne näytönohjaimen sisuksiin. Semmoinen kolmikko oli tällä kertaa kyseessä. Ja me palaamme taas ensi kerralla uusien tuotteiden parista, joten se on tällä kertaa näkemiin.